Igor, ole hyvä. No niin, valmiina. Käyntiin. No mitä helvettiä? No, rupes sikottaa. No niin, valmiina. Käyntiin. Ei, poikki. Ihan väärä ote. Katos nyt. Mies nyt, katos nyt. No niin, rakkaani, nyt syömme sitten näitä kalapullia. Mitä? Onko sulla kalapullia? On. No minä luulen, että ne on lihapullia. Sinähän tiedät varsin hyvin, että minä en voi sietää kalapullia. No hei, poikki. Ja. Lötjönen, ja sinähän olet nyt aivan lukossa. Että sinä voi noin sanoa jyrkästi. Tämä on varsin herkkä kohtaus tavallaan, että te olette vastanaineita ja sinun täytyy sanoa, ei voi sanoa näin, että en voi syödä kalapullia. Ei, vaan sinun täytyy sanoa jotenkin ohjelijaa. Sun pitää sanoa se jotenkin antaa vaimosi aivan kuin jollain pikku eleellä ymmärtää, että minä nyt en kerta kaikkiaan voi syödä kalapullia, ikään kuin kukaan nyt semmoista sössöä voi suunsa laittaa. Ihan totta, kun sinä tiedät hyvin, että minä en privaatistakaan voi sietää noita kalapullia. No on sulla kanssa, nehän maailman. No kuule, kyllä suoraan sanoo, toi on semmoista sössöä, että sitä ei kyllä kukaan syö. Kyllä minusta kalapullat on ainakin hyviä. Kuule, Törrönen, mene sinä vaan sinne kameran taakse, äläkä puutu tähän ohjaushommaan ole. Mihin ohjaushommaan? Anteeksi, mitä kuule, sä oot aina samaa mieltä sen kanssa, kenelle sä oot velkaa. Mene sinne. Kuule, älä sinä aina huomioon niitä filmejä, jumala. Ja mikä sinä kalapullia? Kuule, huu. Sinä, mikä sinä kalapullia? Sinä menet sinne valottaa filmiä. Kuule, näyttelijä. Näyttelijällä on sielu. Näyttelijä ei voi sinä kalapullia. Jos mä tykkään, mä oon muhattu. Jos sinä tykkään siitä kalapullia. Mikä kalapullia? Mikä kalapullia? Jaana, näyttelijä. Sinä olet pakee. Hiljaa. Jumalauta, jos joku vielä kerrankin sanoo sanan kalapulla! Mä vannon, että se ui tossa jorpakossa! Lettiäne, Törröne, töihin! Päivää. Täällä vaan kuvaillaan. Niin. Päivää. Jaha. Kuinkas ne on kuvaushommelit sujuneet tälle? Kyllä ne on mennyt meillä täysin tässä. Mitäs hyvää täällä on? Ettei vaan olis kalapullia. Joo. Onne kalapullia. Minä sitten pidän kalapullista kerta kaikkiaan niin.